Mä en tehnyt mitään. Minä olen tällainen. Teidän on lähdettävä heti sieltä. Meidät poistetaan. Siitä on pelaaja! Se on pelaaja! Ja lopeta sen portaatin pelaaminen, että teille käy huonosti. Kakkakokkaren kadulla vallitsee vaarallinen tauti, joka aiheuttaa ihmisissä psykoosia. Nyt pojat jäätte kiinni! Voiko se teleporta, kun mä en jaksa kävellä? Venä! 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 Onko sä täällä? Lähetti tuolta, niin mä käyn täällä. Tää penaa löydy mistään. Mitä sä täällä nukut? Kuules nyt, mulle riittää tää Oulun pelastus. Meidän jotakin täytyy tätä löytää. Jotakin aseita. Vahtimestari! Janne! Jos et nyt lopeta, niin saat vielä jälkiistuntoa, nuori mies. Turva kiinni sen. Hei, missäs pojat muuten ovat? Heidänkin pitäisi olla täällä. En tiedä, mulla on nälkä. Päivää. Missä pirussa te ootte? No nyt on kuule semmonen tilanne, että me ollaan täällä ulkovarastossa jumissa. Meidät on sidottu. Ja minäkö luulin, että mulla on vaikea? Oisitte soittanut, kun teillä oli kerta puhelimet. No, voihan minä tulla teidät sieltä pelastaa, mutta te tuutte kyllä sitten takaisin tunnille. Se on sovittu. Reilu peli. Kyllä. Joo. Kiitoksia, kun tulet aukaisemaan. Opettaja tulee aukaisemelle. Tämä site ja ove. Älä kiristä näitä nauhoja. Okei. Sori. Hengitä. Janne, lopeta se heikon. Kodä hiljaa. Okei, tee hiljaa. Sun takia me ollaan täällä. Sun takia. Sun. Janne! Siinäkö te olette? Tämä ei mikään varasto ole, tämä on avotila. Sinullakin on kädet vapaana siinä. Nouskaa nyt ylös. Lähtekää nyt pois. Hei, meillä on ohtanut New York Tix sinne kämpille. Okei. Haetaan se. No niin, mennään. Vaatii, että mihin päin mennään? Otetaan ulos. Ok. Agentti, me löydettiin rahto. Ai joo. Kiitos. Oi, kiitos. Onko oikea purkki? On. Juuri oikea. No niin, mentiin. Oho! Moikka, mä lähenkin! Mulla jäi vessanpöttö vetämättä, mä lähen kotiin! Kiitoksia oikein paljon, Yrjä. Eipä mistään. Kätyrini, tukikohtaan. Muistatko silloin, kun agentti löi niitä laseita
siihen nyyppäsi tipsiä, eli osui Jonne. Niin, se laseri. Joo. Se on muuttunut oudoksi sen, sen jälkeen. Niin, se on ollut vähän, voi sanoa, että se on ollut muutaman vuoden aika omituinen, mutta nyt se on näkynyt vähän enemmän. Joo. Paha homma. Täytyy päästä. Ei se voi niitä aivan kuolleita. Mä tulen sitten perässä päin joskus. Joo. Jos. Täytyy mennä. Agentti käskee. Täytyy päästä agentin luokse. Agentti käskee. Täytyy. Täytyy mennä agentin luokse. Täytyy mennä agentin luokse. Agentin ei käske. Erinomaista. Lumokseni toimii pönäänkin. No niin. Onko kellään teistä ideoita? Mitä tämä liittyy Oulun vallottamiseen? Ei mitenkään, mulla on nälkä. Onko kellään muita ehdotuksia? Voitetaan siellä luutata koko Oulu. Sehän on kaupungilta hyvät litsat ja mä voin vihdoin ostaa veneen. Siis ei me mitään hyvää tekeväisyyttä tehdä. No niin. Onko kellään muista hyviä ideoita? Tehdään pommi. Siinä voidaan tuhota koko Oulu. Me kaikki pimeävoimat yhteen ja pommi. Ei huono idea. No niin, mutta kun töppäs on töppäs eteen ja menoks! Mennä mikä meininki. On kaikki suunnitelma jotakin. Mä oon hiljaa. On. Kyllä tai väsää jotain isoa pommia. Mut hei, mun pitää mennä ettei ne ala epäilyä mitään. Moikka. No, ikään se mennä päiviä. Ei se mua aina tauti kaikkialle. No niin, Kätyrini. Laitetaan kaikki pimeän puolen voimamme tähän pommiin. Väistyän siitä. No niin. Nyt pommi on valmis. Ei jaksa. On voimat pois. Pönä! Miks et laiski mus mene töihin siitä? Mä en tota... Niin, jatka. Jaksa. Hetkinen. Sua ei ole lumottu! Hei! Häntä ei ole lumottu! Mikä ne täkkii siitä? Häntä! Pönä ei demonia pelkää.
Heroes.